Joining us to the red corner, Nazera Baghdad. Ja tästähän se pikkuhiljaa lähtee käyntiin. Eva Wahlströmin vastustaja Nazera Baghdad pyydetään ensimmäisenä sisään, kuten kohteliaisiin nyrkkeilyllisiin sääntöihin kuuluu. Nazera Baghdad on 31-vuotias ranskatar. Hänellä ennen tätä kamppailua 2 ottelua, 1 voitto, 1 tappio ja EM-mitalisti amatööriaikoina tämä poliisina työskentelevä Nazera Baghdad on. Ja hänen avustajansa kannattaa myös katsoa kunnioittavaan sävyyn. Frank Message, huippuluokan nyrkkeilymies, muun muassa otteli aikanaan Sebastian Sylvesteriä vastaan WBO-liiton Intercontinental-tittelistä. Vuosi oli silloin 2006 ja tämä Franz Message iski Sylvesteri kertaalleen kanveesille, mutta sieltähän tuo saksalaisnyrkkeilijä nousi omille jaloilleen ja loppuhistoria olikin sitten tämän miehen kannalta vähän ikävämpää tarinaa, mutta kuitenkin hyvissä valmennuksellisissa käsissä Nazera Baghdad on. Ja ehdottomasti Eva Wahlströmin tähän asti sen ammattinyrkkeilyuran kovin kantokaskessa. Ja sieltä saapuu ranskatar kehään. Ja häntä vastaan siniseen kulmaan asettuu. Joining us in the blue corner, hyvät naiset ja herrat. Please welcome Eva Wahlström. No niin, ja nyt alkaa tuttu meteli täällä Hartwall Areenan Uumenissa. Tämänkertaisen ammattinyrkkeilyillan ensimmäinen kamppailu lähtee liikkeelle. Robert Helenius, Ville Piispanen, Edi Statli, Niko Jokinen, Jussi Koivula, tässä suomalaispugilistit ja tietysti Eva Wahlström ja hänen valmentajansa Risto Ripa Meronen, joka tulee toimimaan tänään myös myöhemmin sitten asiantuntijakommentaattorina täällä meikäläisen vierellä kehän laidalla. Ja sieltä Eva saapuu ja tuli itsekin käytyä tuolla Evan pukukopissa vähän katsomassa valmistautumista, niin Eva luki iltapäivälehteä ja Ripa iski tarinaa, eli tutun rennon oloinen, mutta silti määrätynlainen latinki ja keskittyminen oli tuolla pukukopissa havaittavissa. Viime ajat on harjoiteltu todella kovaa ja toivotaan, että tuo kova harjoitus myös tänään näkyy sitten tositoimissa. Eva Wahlström, Suomen kautta aikain menestynein ja kokenein naisnyrkkeilijä, kaikkien tuntema, aina iloisesti hymyilevä, 100% täydellinen atleetti, urheilijaelämää elävä urheilijatar. Introducing at this time our officials at the ringside from Professional Boxing Federation of Finland, eli Suomen ammattinyrkkeilyliitosta. Valvojat, supervisors, Pekka Kokkonen and Pertti Augustin, lääkärit, our doctors, Jorma Kivimäki, Karl Lübeck, Christer Lübeck and Professor Walter Wagner from Germany. Tämän ottelun tuomarina toimii our 3 judges scoring this fight on the ringside will be Jere Kanninen, Esa Lehtosaari and Anssi Peräjoki, sekä kehätuomarina toimii our referee Arvo Kivelä. Ensimmäiseksi sitten ottelijan vasemmalla puolella punaisessa kulmassa. Hänellä on yllään musta-kultaiset housut ja eilisessä punnituksessa hän painoi 59,9 kiloa. Hän on takana 2 ottelua, joista 1 voitto sekä 1 tappio. Hän tulee Ranskasta. Introducing first the fighter on my left, fighting out of the red corner. Wearing black trunks with golden trim. Her official weight 59.9 kilograms. Her record 1 victory and 1 defeat. Hailing from France, mesdames et messieurs, je vous présente Nazera Baghdad. Ja hänen vastustaa oikealla puolella sinisessä kulmassa. Hänellä on yllään pelkkää valkoista. Eilisessä punnituksessa hän painoi niin ikään 59,9 kiloa. Hänellä on takana 3 komeaa voittoa, joista 2 tyrmäyksellä. Hän on kotoisin Loviisasta, mutta asuu nykyään Helsingissä. Introducing the fighter in the blue corner, wearing white and weighing 59.9 kilograms. Her record stands at 3 wins, no defeats, including 2 KO victories, hailing from Helsinki. Hyvät naiset ja herrat, Eva Wahlström.
Ja Eeva Wahlström, tutut fanit ja totta kai suomalaisyleisö antaa raikuvat aplodit tässä vaiheessa Eevalle, kun hänet esitellään. Eeva Wahlströmillä ikää 30 vuotta. Eilisessä punnituksessa molemmilla neidoilla on sama paino 59,9. Eevalla pituus 168 senttiä ja Nazera Baghdad on 161 senttinen taskuraketti. Koska nyt naisnyrkkeilijöistä on kyse, niin ei missään nimessä lähdetä puhumaan mistään jenkkakahvoista, mutta kyllähän Eevan kunto ja tuo kroppani kieli siitä, että siellä on revityn kovaa harjoiteltu ja sitten pikkusen tuommoista suomalaisen tanssilavan-kulttuurin kahvaa on tällä Bagdadilla tuossa kylissä, mutta kova ehdottomasti Bagdad on käynyt Suomessakin ottelemassa amatöörinä ja useimmiten poistunut voittajana täältä, joten tarkkana ehdottomasti Eeva pitää olla ja ennen kaikkea ensimmäinen erä rauhassa lähdetään käyntiin hakemaan nimenomaan oikeaa etäisyyttä ja hyvää tuntumaa tuolla vasemmalla suoralla. 6 eränen on tämä kamppailu, näin on kaavailtu ennakolta ja nimenomaan 2 minuuttia per erä mennään tänään, koska naisten säännöissä on 2 minuutin mittaiset nuo erät. Siinä hyvä oikea Eevalta, hyvin ajoitettu jaloilla kiinni ja sinne käsien väliin ja tärähtää sen nimensä ranskalainen Baghdad. Tällä hetkellä Eevalla todella hyvin toimii jalat, eli liike tapahtuu puolelta toiselle. Maltilla haetaan, ei lähdetä hosumaan, pitemmistä matseista kyse ja koko ajan Eevalla haetaan pitempiä matseja ja samalla häntä ajetaan sisään sitten mahdollisia tulevia tiittelimatseja, mutta sitä ennen vielä pitää ottaa hyviä voittoja ja ennen kaikkea koko ajan hänellä tuota tasoa kovennetaan, kuten tänään selkeästi Nazera Baghdad ei ole mikään eilisen teeren tyttö, vaan ihan kunnon nyrkkeilijä, vaikka hänellä vasta 2 ammattinyrkkeilyn kokemus, mutta amatöörimatseja myös hänellä tosi paljon. Nyt osuu Baghdad hyvin taimaisen käden koukulla, pamahtaa tuohon Eevan leukaan. Nyt oli hyvä väistö ja tällä kertaa Eevalla käsi edessä, joten tuossa saatiin pienet varovaisuudet tai näytteet, eli varovaisia pitää olla Baghdadin kanssa ja nyt saa Eeva Wahlström raikuvat aplodit yleisöltä. Eeva-kannustukset raikuvat Hartwall-areenalla, jossa tänään siis vietetään suomalaista nyrkkeilyhistoriaa, maailmanmestaruus, pari Euroopan unionin kamppailua samassa illassa ja tää on harvinaista herkkua. Näin ensimmäinen erä takana ja jännä nähdä mitä arvostelutuomarit sitten matsin näkevät, mutta molemmilla ottelijoilla oli osumia. Eevalla muutama hyvä osuma, yksi taimaisen käden suora ja vastaavasti tossa tulee tuo Eevan osuma ja Ranskattarella kertaalleen oikealla lyöty hyvä lyönti tuonne Eevan poskeen, eli ehkä voisi heittää jopa tasan päättyneeksi tuon ensimmäisen erän tai sitten Eeva aavistuksen verran oli edellä. Joka tapauksessa rauhallinen alku, mitään osumista Wahlströmin työskentelyssä ei nähty ja nyt katsotaan sitten alkaako toisessa erässä ruuvin kiristys, eli nyt on kone lämmin ja Ripa antaa siellä ohjeita, että millä lähdetään viemään tätä ottelun toista erää. Amatööriaikoinahan Eeva Wahlström voitti 2 kertaa Euroopan mestaruus hopeaa, kerran EM pronssia, 4 kertaa neito oli Pohjoismaiden mestari ja peräti 10 kertaa voittanut Suomen mestaruuden MM-kisoissa. Wahlström oli 5, joten tätä taustaa vasten niin on tietysti ihan selvää, että häneltä odotetaan paljon myös ammattiuralla ja nopeaa nousua tuonne Euroopan ja maailman huipulle. Nyt tupla vasemmat, sen jälkeen oikea tuonne runkoon. Ja selkeästi havaittavissa ehkä, että Eevalla on noita käsivammoja ollut ja nyt loistava oikea. Nyt toivotaan vaan, että Eevalla ei taas oma käsi mennyt rikki. Nämähän on niitä tilanteita. Hänellä on tainnut 3 murtumaa olla ja tommosia pommeja kovilla pienillä hanskoilla kun vetää, niin on aina vaara, että oma käsi menee rikki. Mutta näkee, että Eeva on joutunut myös kuntouttamaan oikeaa kättä ja tehnyt paljon töitä vasemmalla. Ja nyt on tuollaista hyvänäköistä pelaamista. Vasemmalla haetaan etäisyys ja sieltä kun etäisyys löytyy, niin sitten jysäytetään oikea sinne perään. Ja Wahlström on harjoitellut tosi paljon, ottanut sparria paljon, käynyt muun muassa Järvenpäässä, oli Hanne Mäkisen kanssa juuri ennen tämän illan alkua tavallaan ihan noita viimeisiä sparreja kävi siellä ottamassa, joten hyvä sparria, sitä on otettu paljon ja kaikki kieli siitä, että neito on kunnossa ja hyvän näköistä on myös nyrkkeily, maltillista ja rauhallista ja nyt vaan pitää oman pokan kestää juuri näin.
selkeät lyönnit, sen jälkeen väistöt, pidetään itse koskemattomana oma leuka ja käydään kolauttamassa ja hakemassa pisteitä. Ja kyllä tuosta ranskalaisikin tyylistä nähdään, että ekaksi Neito tuli aika rohkeastikin eteenpäin, mutta nyt ajoittain selkeää varovaisuutta, eli noin Wahlströmin kovat oikeat suorat ovat tehneet sen tehtävän, että ei uskalla Ranska tarkkaa ihan koko aikaa tulla eteenpäin. Ja taas Wahlströmiltä vasen oikea pam pam, ja sen jälkeen oikea oli hyvin tuolla korvalla suojaamassa, kun Bagdad iski ton oman vasemman koukkuunsa 2 erää takana. Ja nyt oli kyllä selkeästi parempaa osumien valossa Wahlströmin nyrkkeily, pari kova oikeaa, ja ammattinyrkkeilyssä hän nimenomaan noita painavia osumia tuomarit arvostavat, ja niitä tarjoili Eva Wahlström, kuten tuossa lähikuvassa nähdään. Hyvältä näyttää tällä hetkellä lovisalaislähtöisen perheenäidin nyrkkeily. On tääkin aikamoinen ammatti näin perheäidille, ihan ehkä kaikilla perheäideillä ole vastaavaa toimenkuvaa, mutta Eeva on tiensä valinnut ja on näyttänyt, että hyvin pystyy yhdistämään nuo toimet, eli olla sekä täyspäiväinen ammattinyrkkeilijä että tietysti perheen äiti. Se on jännä nähdä sitten, mikäli tänään voitto tulee ja promoottorit skauttailevat vähän listasijoituksia ympäri maailman. Naisnyrkkeilyssähän suht pienelläkin ottelumäärällä on päästy, muun muassa Ruotsitar pääsi ottelemaan Cecilia Brækhus Norjan First Ladyä 3 tittelin maailmanmestaruudesta 7 ottelun kokemuksella. Eli tätä taustaa vasten, jos Eevalla voittoja tulee, niin ensi vuonna loppupuolella hyvinkin on mahdollista, että Eeva saadaan hinattua jonkun isomman liiton maailmanmestaruuskamppailuun, mutta ei mennä asioiden edelle, vaan ehdottomasti tänään pitää ottaa voittoja. Voittoja pitää ottaa myös jatkossa lisää. Toistaiseksi homma kulkee ihan hyvin. Eeva huomattavasti katsikosta vahvempi, iskee terävämmin, mutta paljon tekee töitä ranskalainen Bagdad. Käsinopeus hänellä ei ole Wahlströmin luokkaa eikä iskujen terävyys. Siinä Eeva koittaa lyödä vasenta heti kontrata perään, se menee ohi. Rohkeasti kuitenkin koko ajan Bagdad iskee vastaan välittömästi, kun Wahlström tekee töitä. Ja nyt tuota show-kuviota, ja tällä saadaan yleisö hereille, ja käytännössä koko ajan Bagdad iskee vasemmalla koukulla. Nyt osui Wahlström ensimmäisen tosi kovan ja siitä vaan lisää perää. Ja nyt on noissa lyönneissä on ruutia ja sieltä ristiinlyönti. Wahlström iskee kovan oikea ja nyt alkaa kyllä Bagdadilla varmasti tuntumaan noitöötit. Hyvä vasen koukku, 8 unssi kivikovalla hanskalla iskettynä tuohon leukaan. Se teki kipeää ja sitten vielä pari lisää tähän erän loppuun, niin taas 1 erä on hoidettu tästä ottelusta. Ennen kaikkea tyylikkäällä ja hyvällä nyrkkeilyllä. Siinä hyvä kombinaatio. Askeleella etäisyys kiinni oikea, pamahtaa siihen Bagdadin otsaan ja sen jälkeen vasen vartaloon. Ja Wahlström aina hymyilee noille Bagdadin vartalolyönnille. Toivotaan, että ne eivät tee kipeää. Muutama sekunti aikaa jäljellä näin ja erä on taas valmiina. Eva Wahlström mielestäni tätä ottelua johtaa. Hyvä maltti ja erittäin tuommoista kypsä ja fiksun oloista on ollut Wahlströmin nyrkkeily, vaikka ammattilaisena tämä vasta uran 4. ottelu, niin mitään tuommoista turhaa hötkyilyä, mitään ylimääräistä hosumista ei ole havaittavissa, vaan nimenomaan nyt mennään maltilla koko ajan tehokkaasti nyrkkeilee ja tämä tietää hyvää, sillä jossain vaiheessa matsit on 10 ja 12 eräsiä, niin silloin semmoista ylimääräistä hosumista ei kukaan titteliä tavoittaa.